5, 4, 3, 2, 1, mene. 5. Oikein hidas, paljon soraa. 200. Piru pitkä, vasen loiva. 6. Oikein helppo. 120. Pitkä vasen tiukka, alkuloiva, älä, paljon soraa. Kirraa. 4, oikein hidas, älä. 150. Oikein eri. 4. Vasen K-sumppu. 2. Oikein eri. Ja nyppy ja vasen loiva 3. Vasen hidas. 4. Vasen tiukka paha suppu pidä. 3. Oikein loiva. 8. Oikein täys. 4. Oikein eri. 3. Oikein loiva. 7. Pikku nyppy 4. Pitkä vasen hidas. 5. Vasen täys. 6. Oikein helppo. 6. Lyhyt oikein M. 6. Oikein eri. 3. Pitkä oikein miinus soraa. Eri. Tämä. Joo, ja sitten 3 oikein miinus. Pitkä soraa. 180. Pikku nyppy 2. Vasen eri oio. Tarkasti tää. 5. Nyppy 5. Oikein helppo 5. Oikein helppo 8. Vasen miinus älä. 3. Oikein miinus. 4. Vasen eri aukee. 5. Vasen helppo. 6. Pikkunyppiä oikea älä. 6. Pitkä oikein miinus pidä. 2. Vasen miinus oio. 3. Vasen loiva. Ja oikea loiva. Jatkuu oikea M aukee älä. 6. Vasen loiva. Ja korjaan 3 vasen loiva pidä. 2. Nyppy ja oikein tiukka. 3. Vasen tiukka. 4. Oikein helppo. Soraa. 3. Vasen loiva kirraa M. Stop 3. Oikein hidas alkuloiva. 3. Vasen eri oio. 2. Oikein hidas paha suppu älä. 5. Vasen miinus oio. 6. Lyhyt vasen oio ja oikein tiukka. Ja vasen tiukka. Ja oikein hidas 1. Pitkä vasen miinus oio. 2. Oikein tiukka. Ja vasen miinus oio. 3. Pitkä oikein tosi hidas reuna. Ja vasen eri. Ja pitkä oikein hidas aukee pitkänä. 121. Lyhyt oikein ja lyhyt vasen M. Oio. 3 oikein eri. 120. Lyhyt vasen täys 3. Oikein helppo 4. Vasen M yli 3. Lyhyt vasen jatkuu. Vasen eri aukee soraa 61. Oikein tiukka, paljon soraa. 2. Vasen K aukee pitkänä soraa. 5. Lyhyt oikein täys 6. Pitkä vasen täys 81 suoraksi. Lyhyt vasen ja oikein tiukka soraa. 3. Lyhyt oikein ja vasen eri älä 6. Oikein M soraa. Tarkasti tää 8. Pitkä vasen eri kirraa oio. 6. Pitkä vasen helppo 3. Lyhyt oikein loiva aukee. 100. Pitkä oikein M. 7. Vasen tiukka yli pienelle soraa. Aukee pitkänä.
5. Nyppy ja vasen loiva kirraa M, oijo sumppu. 5. Vasen M, oijo. 6. Lyhyt vasen, stop 5. Pitkä oikee hidas, älä, paha sumppu. Ja vasen M. 2. Oikee loiva 4. Oikee tiukka kirraa miinus. Pitkä oikee tiukka kirraa miinus, oijo. 120. Oikee miinus, älä. 3. Vasen eri yli. 4. Vasen tiukka, älä. 4. Nyppy ja oikee miinus. 3. Lyhyt oikee 1. Vasen miinus aukee. 3. Lyhyt vasen yli 2. Oikee täys 4. Oikee loiva 3. Vasen K pidä. 2. Oikee M oijo. 5. Nyppy 1. Vasen K oijo. Ja oikee hidas oijo. Ja vasen miinus oijo. 2. Vasen miinus oijo ja oikee miinus 2. Lyhyt vasen ja oikee tiukka oijo. 4. Vasen miinus oijo. 2. Oikee tiukka oijo. 4. Vasen tosi hidas oijo. Ja oikee miinus oijo. Korjaa suppu. 4. Oikee loiva stop 2. Oikee pitkä oikee tosi hidas paha suppu soraa. Ja vasen K2. Pitkä vasen miinus. 5. Oikee K. 4. Oikee K älä 4. Oikee tiukka paljon sora oijo. 4. Vasen hidas. Ja pitkä oikee hidas. Ja vasen miinus oijo. Ja oikee hidas. 2. Oikee tiukka älä. 4. Vasen helppo 3. Vasen eri oijo älä. Ja oikee miinus. 2. Vasen hidas pidä ja oikee hidas sumppu. 3. Vasen loiva pidä 1. Oikee tiukka sora oijo. 3. Vasen eri oijo. Jatkuu. 3. Vasen loiva. 8. Vasen loiva oijo sumppu ja lyhyt oikee. Ja vasen loiva oijo 8. Oikee M. Alkuloiva älä sumppu. Ja lyhyt vasen 121. Pitkä oikee hidas sumppu. 120. Lyhyt vasen ja lyhyt oikee stop 1. Vasen hidas risteys isolle heittää. 4. Oikee eri 3. Vasen miinus paljon soraa. 3. Oikee helppo. Jatkuu roiku oikee eri aukee. 8. Pitkä vasen hidas aukee. Soraa. 8. Lyhyt oikee eri. 4. Lyhyt oikee. Ja vasen helppo oijo. 3. Pitkä oikee eri pidä. 4. Pitkä vasen M pidä. 3. Oikee M aukee 2 osaa. 5. Vasen loiva ja oikee helppo oijo. Ja vasen helppo ja lyhyt oikee 6. Lyhyt oikee 4. Vasen eri pidä. 3. Oikee eri oijo. 4. Lyhyt vasen 5. Vasen miinus. 2. Oikee eri oijo. 3. Vasen eri suppu 4. Vasen tiukka. 5. Oikee miinus 2 osaa. 3. Pitkä vasen tiukka. Pitkä vasen loiva aukee 120. Lyhyt vasen ja lyhyt oikee 2. Vasen loiva 3. Lyhyt oikee helppo oijo 8. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 3. Oikee täys ja piru pitkä vasen täys. 8. Oikee loiva. Piru pitkä vasen täys 8. Oikee loiva 8. Vasen eri pidä. 3. Oikee M. Suppu oijo. 6. Lyhyt oikee ja vasen täys. 6. Vasen eri. 8.
Oikee täys. Jatkuu. Oikee helppo. Pitkä oikee helppo. 8. Lyhyt vasen ja oikee loiva. 5. Lyhyt oikee M-suppu 100. Ui vittu. Oikee täys 3, vasen eri 4. Oikee loiva pidä. 5. Vasen tiukka aukee. Tää oli se isolle kääntymä. Vasen täys 6. Lyhyt vasen helppo. Vittu. 8. Lyhyt vasen 121. Oikee täys 4. Vasen eri yli. Pidä 3. Oikee tiukko. Ja pirun pitkä vasen M. Kirraa. 3. Oikee eri jatkuu 3. Oikee loiva 8. Vasen eri pidä. Stop 2. Oikee tosi hidas risteys. 3. Vasen oikee helppo 2. Pitkä vasen tiukka aukee. 6. Pitkä oikee hidas. 3. Vasen helppo. 2. Pitkä oikee tiukka pidä. 1. Vasen K. 5. Vasen K. Jatkuu vasen helppo. 150. Oikee eri älä. 7. Oikee M aukee. 150. Sitten muista. Pitkä oikee hidas pidä. 1. Vasen tosi hidas risteys pienelle. 3. Pitkä vasen. Pirun pitkä vasen M. 4. Oikee tiukka älä suppu. 5. Lyhyt vasen 4. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 6. Pitkä oikee K oio. 2. Nyppy 2 vasen miinus. 3. Vasen M aukee pirun pitkänä. Pidä. 5. Oikee tosi hidas. 6. Oikee helppo ja lyhyt vasen 4. Pirun pitkä oikee K pidä. 2. Vasen M oio ja aukee pitkänä. 8. Vasen tosi hidas. 2. Lyhyt oikee, jatkuu oikee helppo 3. Pitkä oikee tiukka. Kirraa älä. 4. Vasen miinus älä aukee pitkänä. 5. Oikee hidas älä. Ja pitkä vasen K. 8. Pitkä oikee hidas alkuloiva. Pitkä oikee hidas alkuloiva. 2. Vasen hidas. Pidä. 2. Oikee miinus suppu älä. 4. Pitkä vasen M. 3. Pitkä oikee K pidä. 2. Lyhyt vasen loiva suppu. 5. Vasen tiukka. 2. Pitkä oikee tiukka älä. 2. Vasen loiva 4. Vasen täys 3. Oikee loiva 5 stop. Vasen loiva pidä 1. Oikee tosi hidas risteys. 4. Oikee eri pidä 2. Vasen tiukka. 3. Pirun pitkä oikee loiva. Kirraa kooks. Soraa. 2. Pirun pitkä vasen tiukka. 3. Oikee tiukka paha suppu. 3. Oikee hidas pidä 1. Vasen hidas. 8. Vasen M. 5. Pitkä oikee K älä. Ja vasen loiva. 4. Lyhyt vasen 8. Oikee helppo 3. Vasen miinus pidä. 2. Oikee tiukka. Ja vasen M. 2. Oikee K. 3.
vasen miinus, suppu. Ja oikee loiva, 2 vasen tiukka oikein pitkänä. 100. Oikein tosi hidas. Neljä. Oikein helppo, 2 vasen miinus, 5. Pitkä oikein miinus, aukee älä, maali. Et kai säikähtänyt. Kutiitti. Se kutiitti jo.